Morjesta. Taas olisi akkutestiä luvassa. Tällä kertaa olisi vuorossa tämmönen tosi paljon mielenkiintoa saanut sodium-ion kennosarja 10 amperituntia. Otan tästä vähän speksejä ja sun muuta mielenkiintoista seuraavaksi. Mä pistän nuo speksit tuohon videon vierelle, niin tekin näette ne. Elikkä tämä on vähän niinku LTO:n tyylinen. Mutta toki tähän tarvitsee vaan 4 kennoa sarjaan, että me saadaan järkevä jännite aikaiseksi 12 voltin settiin. Elikkä näillä on kennojännite nimellinen 3,1 volttia ja LTOlla on huomattavasti matalampi ja sen takia tarvitsee enemmän kennoja. Niin siinä mielessä ne on tosi mielenkiintoisia ja nämä on erittäinkin halpoja. Eli nämä on noin 10 euroa per kenno vaan. Eli nämä ei ihan älyttömästi maksa. Ja nämä mun oli Varicore merkkisiä. Näitä on vaikka kuinka monta eri merkkiä. Näissä on nämä terminoit yleensä erilaiset sitten merkkien välillä. Tässä on se huono puoli, että nämä on M5-navoilla. Kun ne paremmat, tai niitä on parempia, niin ne on M6-navoilla. Mutta en mä tiedä, onko sillä nyt näillä amperilla niin merkitystä, kun ne on aika pieniä kumminkin luultavasti. Lähdetään liikkeelle vaikka noista jännitteistä, eli tämmöisen kennon maksimijännite on 4 volttia, ja sitten minimijännite on 2 volttia. Eli mietitään näin 4 kennon sarjaa, niin käyttöjännitealue, niin se on 8 voltista 16 volttia, ja se on aika raju se skaala siinä niin. Eli tätä ei käytännössä saa koskaan tyhjäksi tai koskaan täyteen autokäytössä ainakaan. Eli tästä jää kapasiteetista aika paljonkin käyttämättä sitten. Mutta sehän voi olla vaan hyvä asia, koska näille luvattiin aika vähän syklejä, mutta mennään siihen sitten kohta tarkemmin. Sitten päästään tuohon C-arvoon, ja tähän oli merkattu maksimipurkuvirraksi oli 20 C-tä, eli se on tässä tapauksessa 200 amperia, ja kun nämä on 10 amperitunnin kennoja. Eli se voi helposti kertoa vaan 10 kertaa 20, niin se on 200 amperia. Eli se on sama kuin LTO-kennoilla. Käyttölämpötila, se oli kohtuu laaja se skaala, niin kuin LTO-kennoilla, eli oliko tämä nyt -40 plus 60? Taitaa olla just sama kuin LTO-kennoilla. Sitten päästään tuohon sykliseen käyttöikään, ja se on näiden kennojen huonoin puoli. Eli se on näillä vaan 1500-2000, riippuu vähän mistä katsoo. Kun vertaa vaikka LTO:hon, niin niillä on 20 000 tai 30 000 tai riippuu mistä katsoo, mutta ne kestää yli 10 kertaa helpostikin kauemmin kuin nämä. Sykli tarkoittaa sitä, että tämmönen kenno puretaan täysin tyhjäksi. Ja semmoista, että tämä kestää sen 1500 kertaa suurin piirtein ennen kuin kapasiteetti menee tietyn rajan alle. Oliko se tässä sitten nyt 70 vai 80%. Mutta toki onhan nämä senkin jälkeen niin käyttökelpoisia vielä. Kokohan tällä on ihan älyttömän pieniä, nämä on tosi kevyet. Eli tämä on semmonen 3,5 senttiä on halkasia. Sitten pituutta on semmonen 16 senttiä. Eli tosi pieniä ja nämä ei paina juuri mitään. Eli tämmönen setti painaa alle kilon. Oliko nämä joku 230 jotain grammaa oli kappaleelta nämä näin. Eli tämä setti on semmonen alle kilo, eli se on tosi kevyt. Mutta tämä on vaan se 10 amperituntia. Eli kapasiteettia tässä on kanssa aika huonosti. Mutta lähdetään tänne testaamaan sitten seuraavaksi ja niin nähdään, että onko tästä mihinkään. Tuli jo kissakin seuraamaan, että miten mä täällä kuva. Joo. Tässä tosiaan vähän lähempää kuvaa näistä kennoista.
näähän pitäisi olla tosi turvallisia, jopa turvallisempia kuin LTO-kennot, ja nekin on tosi turvallisia niinku, näin niinku akkukemiana. Mutta näitten pitäisi olla vielä sitten niinku ihan niinku omaa luokkaansa. No kyllä kattia nyt on. Niin. Joo, ei tässä kuvaavaa. Niin joo, siinä vaan rauhassa. Voit saapia jotain herkkua. Niin tosiaan näiden pitäisi tosi turvallisia olla. Ja näissä on tää miinusnapa on merkattu tuommoisella sinisellä pallukalla. Ja se on niinku plussa on tämä kirkas. Ja musta on miinus. Tosiaan näissä oli huonona puolena omasta mielestä tämä M5-terminaali vaan. Että saisi olla 6 milli omasta mielestä. Vähän turhan pieni on tuo M5. Mutta se kyllä tässä käytössä kyllä riittää. Varmastikin mä kyllä uskoisin. Että nämä tosiaan ei paino mitään ja pitäisi olla turvallisia. Niin siis näistä voi tulla aivan niin kuin jonkun perus lyijyakun korvaaja jossain vaiheessa tästä sodiumista. Ja nämä on speksienkin puolesta niin kuin jollakin lailla vähän niin kuin lyijyakun tyylisiä. Näissä oli myös se jännä homma, että näitä ei tarvinnut mitenkään balansoida. Näissä oli justiin sama jännite, kun nämä tuli. Ja sitten kun mä latasin nämä täyteen, eli 16 volttiin, niin nämä pitää tämän jännitteen ihan älyttömän hyvin. Eikä näistä ei se jännite laske ollenkaan niin kuin miten normiakuissa laskee. Eikä kattia nyt kiinnostaa tämä. Joo. Katsotaan nämä jännitteet. Eli mä latasin tämän noin 24 tuntia sitten täyteen. Niin katsotaan nyt, millainen jännite täällä on. Eli tuolla on miinus ja tuolla on plus. 15,97. 98. Joo, eli tosi lähellä sitä jännitettä, mihinkä mä latasin. Ja se voi olla hyvin tuo jännite, mihinkä mä latasinkin. Että joo. Eli nämä pitää sen jännitteen, mihinkä nämä lataa, mikä on mun mielestä kyllä tosi hyväkin asia. Että se heti laske jonnekin, miten normiakuilla yleensä. Ja nämähän tosiaan pystyy purkaa 0 volttia, eli täysin tyhjäksi, ja näihin ei tule vahinkoa sitä ollenkaan. Eli sekin on näissä tosi hyvä puoli. Ja sen takia mä mietinkin vähän, että nämä voisi olla ihan hyviä niin kuin jonkun peruslyijyakun korvaajia justiin, kun nämä kestää sitä purkua, vaikka aivan tyhjäksi asti. Mutta kyllähän niin kuin LTO kestää myöskin suhteellisen hyvin, mutta näiden pitäisi kestää aivan täysin. Ja tosi niin kuin mielenkiintoista omasta mielestä, että miten nämä akut kehittyy niin kuin joka vuosi aina. Katsotaan nämä kennojen jännitteet nyt. 399 tai 398. Sama näyttäisi olevan hyvinkin. Joo, hyvin. Nämä pitää näköjään tämä jännitteen. Kyllä, kaikki on noin 3,99 volttia. Yes. No joo, sitten päästäänkin jo ruuvailemaan. Eli mulla on tästä mun 500 amperin testeri. No terminaalit on kyllä niin pikkuset, että noista on tosi vaikea saada kiinni millään, mutta no, katsotaan miten tämä mun testi onnistuu. Eli lähdetään tästä vaan ruuvaamaan ja katsotaan minkä verran saadaan vaikka eka tulee 14 ja volttiin ja lähdetään sitä sitten alaspäin. Viisitoista, 14, 13, 12, 11, 10. Itse asiassa huomattavasti paremmin kuin mitä mä odotin. Oho.
Oho. Voin sanoa, että on yllättävänkin hyviä nämä. Mut kyllä muuten lämpeski. Nämä muuten lämpiää melkoisesti nämä kennot näköjään. Mitä ihmettä? Mä äsken hakee lämpömittaria tuolta. Joo, kyllähän nämä niinku lämpes. 40 astetta. Tuo on muuten aika paljon niinku. 42. Oho, aika pahasti kyllä lämpee nämä. Nämä täällä nää leuat täällä varmaan aika lämpöiset. No ei nyt 4,3. 4,5. Joo, eli nämä kennot lämpes yli 40 asteeseen tuossa mun testissä. Huh. Melkoisesti, mutta kyllä näistä lähti virtaakin huomattavasti enemmän kuin mitä mä osasin olettaa. Kyllä vieläkin lämmittää kättä oikein mukavasti. Joo, kissa makoilee. Joo, melkoista kyllä, pakko myöntää. Mutta kyllä niinku ampereakin lähti todellakin hyvin, voin kyllä sanoa suoraan. Aika jännä, että nämä tosiaan latautuu tuohon, ettei tänne mene mitään virtaa enää sisälle, eli nehän 0 asti. Eli täällä on nyt 16 volttia, ja yleensä tähän jää kumminkin jotain amperia vielä tähän, että se lataa niin kuin loputtomasti jotain tiettyä, koska se akun jännite alkaa laskemaan, tai yrittää laskea, mutta nämä pitää se jännitteen aivan tuolla 16 voltissa. Aika mielenkiintoinen juttu kyllä. Mutta joo, seuraavaksi olisi vuorossa se kapasiteettimittaus. Mutta tosiaan, jos tämmönen erittäinkin hyvä virtalähde kiinnostaa, niin mä voin tästäkin pistää ton linkin tonne descriptioniin. Tämän tai näiden kennojen lisäksi. No joo, laitetaan vaan testiä tulille. Eli tää purkaa tätä akkua 10 volttia asti. Jätän täältä ruuvaamaan. Tänne vaikka joku 150 wattia, niin se on ihan hyvä. Juontaa olla tuolla ja katsotaan mitä me tänne saadaan. No niin, täällä me jo piipitelläänkin. Koira tuli nyt katsomaan. Joo, kauhea piipitys, voi. No, katsotaan mitä me täältä saatiin. Eli mä purisen tuohon noin 10 volttia. Eli tän olisi voinut purkaa 8 volttia asti, mutta autokäytöshän se on ihan mahdotonta oikeastaan. 10 volttia on kyllä aika ala niin kuin raja. Katsotaan nyt, mitä sitä tuli. Reilu 8 ampperituntia. No joo, eli käytännössä ihan speksien mukaisesti. Joo. Kyllä. Ihan tää siis ihan speksien mukaisesti tuli, että yllättävän hyvä on kyllä tämmönen sodiumi näköjään. No joo, itse asiassa mä oon aika yllättynyt näihin sodiumikennoihin. Elikkä nämä oli käytännössä täysin niin speksien mukaiset. Me miettiin näistä se reilu 8 ampperituntia ja täällä piti olla 10 ampperituntia, mutta me ei purettu sinne 8 volttia asti, vaan 10 volttia. Niin se voi justiin vaikuttaa sen 2 ampperitunnin verran. Sitten näistä lähti se luvattu 200 amperia 12 volttia ja se on erittäinkin hyvin.
Toki nämä lämpesi aika paljon, eli en mä ainakaan suosittele pisempää aikaa purkamaan mitään 200 amperia tämmöstä. Mutta jos nyt mietitään, niin tämmönen niin riittäisi jo 2000 watin vahvistimelle. Et se on niin aika mielenkiintoista. Tämmönen pikkunen, kattokaa tätä kokoa. Niin. Tämä on hyvin tämmönen niin käteen sopiva tämmönen akku. Ja tämä piisasi 2000 wattiin, niin on kyllä melkoista kehitystä. Ja tämä painaa alle kilon. Tämä on kyllä todella hullua. Näin nämä kaikki niinku tuntuisi kehittyvään. Mä laitan tästä linkin tonne descriptioniin video alle, jos haluatte justiin tämän saa, tai näitä justiin samoja saa tilattua. Nämä oli noin 40 € postitettuna, toimitettuna. Eli nämä on tosi halpoja. Jos miettii, että 10 € kenno, jos vertaa vaikka LTO, niin ne on jotain 6-70 € kenno, niin nämä on siinä mielessä tosi halpoja. Ja nämä on, aina se lähtee aika yhtä hyvin virtaa pihalle mitä LTO-kennoista. Eli niin kuin yllättävänkin hyvin, tai ne on periaatteessa vähän paremminkin näistä lähtee, mutta toki näissä on vaan se 10 amperituntia, niin se on vähän niin kuin odotettavissakin. Mutta miten tämmönen pärjää pakkasessa, kylmässä? Se mua nyt kiinnostaisi seuraavaksi, että jos haluatte nähdä videota lisää tästä vielä, niin tehdään pakkastesti. Eli laitetaan pakkaseen tämä näin ja kokeillaan uudestaan, että minkä verran tätä lähtee virtaa pihalle ja latautuuko tämä ihan niin kuin hyvin, kun tämä akku on kylmä. Ja jos tämä toimii kylmäskin, niin tämmöinen olisi tosi hyvä ihan peruslyijyaku korvaajaksi. Tämä tosi niin kuin mielenkiintoista jo, että jos nämä oikeasti toimii talvella hyvin pakkasessa, niin onko järkeä ostaa enää lyijyakkuja sitten? Koska nämä alkaa olla niin halpoja jo, ja mä veikkaan, että nämä tästä kehittyy vaan ja halpenee entisestään. Tosi niin kuin mielenkiintoista. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämän enempää. Morjens!